Ja. Boksi. Thank you.
olisella pitää tulla sitten siellä. Sitten niin kuin Itäkeskuksesta. Niin kuin. Joo, tuli se. Mutta... Tohilla. Me ei edes mene Tapiolaan. Aurinkoista päivää kaikille ja tervetuloa uusillekin juhlamatkavieraille. Tämä on siis juhlajuna metro 40 vuotta, jonka pääteasema on siis Ruokolahti. Ruokolahdessa on kaikilla oikeus tulla kyydissä myös kääntöraiteille. Ja juna jatkaa matkaa Ruokolahdesta takaisin kohden Itäkeskusta. Me pysymme tässä junassa niin kauan kun että mä niin kuin on takaisin Itäkeskuksessa. Kumpulaan me tulemme tavallisella metrolla ja sitten bussilla sen jälkeen. Tuossa on lampuja näemmä. Ei ole hetkään töitä. Itse asiassa sen juuri hyvän idean. Editointivaiheessa voisin tähän videolle kuitenkin lisätä noita kuulutuksia, vaikka niitä ei junassa itsessään kuulukaan. Niin voisin ehkä lisätä tähän silti joitain niin kuin kuulutuksia. Okei, ja täältähän ei siis niin kuin pääse niin kuin ulos täältä junasta, mutta okei. Sitten on löytynyt.
Tässä on maa. Tässä on tuo niin kuin pakos, erityisesti näkyvillä. Mitä? Joo. Okei, tuolla on välkkyy tuolla ylhäällä. Ei oo valoa, niin sulkeet ettei aue. Okei, tuolla ylhäällä välkkyy joku valo. Jos nyt... En tiedä mitä. Mutta siis tuolla niin kuin... Onko ne mä uvet eivät ole oppeet? Voitko sä antaa mulle haka-avaimen Public Serverille? Joo, joo. Voitko sä antaa mulle kaikki? Hei, mitä on? Mitä on? Haka-avaimen. Okei, tässä on melko vähän.
Mä luotan, että ei saada näkymään mitenkään voimaan. Se on niin kuin suunnilleen tuossa kohdassa. Huominen nyt ei käydä oikein, niin totta kai. Voit olla kiinni, eikä tuota. Mikä kyllä uskoo se? Ili ottaa kuvia. Otetaan pimeä. Ei, mut kato, me voidaan tosta katoa avata ja me käydään etsiä se indianaa. Jalat on ja kädet on indianaa. Mä kato se indianaa. Mikä on tuo? Älä vittu. Ei vittu. Okei. Mitä varten tää on? Saanko meille rukouskerta täällä? En mä tiedä. Sen tuntii tietysti, mikä tuo on. On, mutta joku ihan uusi. Okei, valot. Okei. Joo. Oikeasti. Pelkkää 200 listeiden paskat. Yritin, että jos on 300 vai jotain 100. Joita 200.
Millaiset teet
Sitten vaan ne soitan. Mikä se on hovo? Kulo sori voi kyllä. Taisi olla viisi. Vielä kulo sori. En ole tehty. Otettiin vielä kulo sori voi. Kyllä otetaan nyt yksi saapua. Ollaan jo, kun tarvitsee saa sen ihmisiä kuvaa.